tämän paljon ruokaa. Minä siniset köyt vaan, ei muita. Mitä? Ei muita kuin nää vaan. Nää on semmosia, nää on tosti perusköydet, millä pärjää. Nää on hirveen helppo käsitellä. Kaikki muut köydet on nyt semmoista. Mikään kyllä. Se vähän pärisee se, että se mikraali verrata tossa. Mennään siihen laituriin ihan päälle. Sitä tuuli painaa meitä tosi nätisesti. Pakki on sama juttu, että se kalkattaa, niin silloin se alkaa pakittaa ja siinä on aika iso vääntö. Joo. Anna mennä näin. Täältä ulkopuolelta. Hanks maa paper. Starras. Tuolla kerran tilalla. Tuolla kerran. Pitää nyt tulla pöytään kortti. Ei, kun tää startti vaan. Se hoituu kassi. Joo joo, niin. Eli nyt muuta kuin rupiaa. Kokes lähteeksi pistori rullaamaan. Joo, kuta. Ei oo mitään. Ei oo mitään. Kuta se on tää starttiin painaa. No nyt se alkaa sanakin piippaa nyt hien. Saaristoon päästä. Siellä on paljon väljempiä, vaikka siinä kartalla on aina. Se on vielä.
vanhin kelluva purjaalu tai jäljellä. Se on lasipuisto. Onko tää niinku, sitten kun se on niinku näin? Onko se niin? Yhi pintaan näytin mitä on aina niin laittaa. Just. Ettei me, anna mennä vaan piirin pintaan. Mä tarpeis kun sen tää kuuluu. Ei haittaa. Ei haittaa. Mä näin tupla. Eiku meillä sanoi sen. Okei, pienet siivot. Eiku pienet siivet niinku norsun korvat. Niin. Niin meillä ei kyllä selvinnyt kuinka monta mitallista ne saa siellä kuninkaallisen laivastus. Se löytyy Jack Merille semmoista lastenkirjasta. No pyöriä vaan vielä. No niin, Madikkenin kaupoille ja vene on koeponnistettu 16 metrin tuulessa. Ja edelleen kelluu ja mitään paikkoja on rikki. Totesimme aluksi merikelpoiseksi. No niin. Ensin naisista, sitten miehistä, sitten ohjaajalta. Lähdettiin uudestaan kaupungista. Päivä odotettiin tuulen laantumista. Päivällä tuli 16 metriä. Nyt on, no kyllä tällä varmaan 12 tuulla. Vanahan meri käy vielä aika isosti välillä. Mutta nyt meillä on tuossa suojana vähän saaria, niin ei kyllä niin paljon. Ideana oli ajaa 20 tuntia nyt tästä eteenpäin taata siellä Kaspisissa huomenna iltapäivänä. Katsotaan miten porukka jäädessä. Tää on tätä. Mikäs oli uudesta kaupungista Raumalle kovassa tuulessa ja merenkäynnissä. Se piti tyyntyä tuon tuule, mutta ei se sitten ruvennutkaan tyyntymään. Oli varmaan 4-15 ja hyrviä isot aallot. Kuin isot? No vallitseva aallon korkeus likemmäs 3 metriä, että kylläkään sille yksittäiset aallot meni varmaan 40 metriä mahdollisesti. Että toki tuntui jo pienelle tuo vene, mikä se on. Tai ei nyt pienelle, mutta että kyllä se oli niin kuin näin ja näin, ja sitten kun katsoo tuo kokoisesta vennestä ylöspäin, niin on ne aika iso aamu. Ja niin se lupasi huomiselle 16 tässä aamupäivän aikana, tai tämän päivän aikana koko ajan niin tuuli yltynyt niin kuin kuulee, niin teimme semmoisen viisaan päätöksen, että pannemme veneen viikoksi tähän, ja lähdetään käymään Raahessa, pitää muutama päivä käydä Koksaamoonkin tutustumassa, kun kesäloma loppu. Oliko se tänään? Joo, loppu. Tänään kesäloma, mutta toivottavasti sillä joku on tekemässä mua. Tullaan viikon päästä uudestaan ja toivon mukaan tämä säärintämä on häipynyt maille. Paljon meillä, että pääsemme jatkamaan matkaa. Täältä.
Joo, oot sinnekin tullut myrskyltä suoraan. Nyt tulee taksi.
hyvä. Me Reposaaressa, eilen tultiin Raumalta Reposaareen, oli 12 reilu tuuta. Tälle päivälle lupas vähän enempi ja ajattelin, että no ei me lähdetä ryskäämään tuon, että kun on 22 metriä tuulta ja jonkun verran aallokkua, niin ajateltiin tämä päivä huilata. Kun nostaa tämmösen oikein nykyaikaisen veneen, niin se on erittäin muunneltavissa. Ja se on olla semmonen poikamiesboksi, puolilaipio. Ja tässä toisinpäin. Ja nyt tässä tehdään sen persenvene, niin katsotaan mitä tapahtuu. Vau! Wow.
tämä avartuu huomattavasti. Varpia näyttää jo jopa jahtilta. Hienoa. Hienot nuo lohikäärme ja lintu tuli esiin. Pikkusen pitää noita parsia niin silleen, mutta tuota, tämä on hyvä. Näin. Tällä kun vielä keksis paikka. Tuonne keulaan. Kyllä me se sinne saa. Otetaan nää koukut. Aurinko rupes nousee. Täällä tuulee edelleen semmonen, kyllä mä sanoisin, että se 10 metriä kuitenkin tuulee. Se on tuolta lounaan puolelta, että meillä on sivun myötäinen. Pari tuntia ajettiin koneelle ja sammutettiin koneen. Kenua on täys kenua ja sitten tuo mesa, niin se lupas iltaa kohti voimistuvaa tuulta ja päätettiin, että meillä on voimistuvaa. Voimistelemaan tuo iso purjeen kanssa. Että tuota, niin ajellaan kyllä se 5-6 solomua mennään näillä räteilläkin. Tää vene, meillä on 20 tuntia, niin me ollaan kaskisissa sitten. Ja tuota, töihinkin piti soitella, että en tuu töihin. Katsotaan, no eiköhän mennä jäiten tuloa sinne Raaheen päästä. Kovia tuulia koko ajan. Eillä oli 2 metriä tuulta, että meni aivan huilipäin. Eikö se oli toissa päivänä? Toissa päivänä oli 22 metriä tuulta ja eilenkin oli vielä 4-15 ja vanha meri kävi aikaa. Eli pari päivää vietettiin Reposaaressa ja nylkytetään nyt tonne ylöspäin. Missä?
täältä tähän. Kerro vielä siitä eilisestä yllätyksestä tai helpotuksesta. Niin. Sitä moottoria. Saunan jälkeen löysimme. Niin. Tai oikeastaan pokka laittoi sähköposti. Niin, mä laitoin pokalle viesti, kun oli moottorista kadonnut öljyt ja oli mittatikku noussut silloin, kun Raumaan tultiin, niin pois. Tuota. Ja sieltä oli tullut vastaus sitten, kun mä ihmettelin, että kun ei Pilsistä löytynyt öljyä, eikä että mihin ne on kavonnut, onko se hajonnut tuo kone, niin oli sähköpostissa vastaa sitten, että kyllä ne siellä Pilsissä on, että siellä on vielä yksi luukku, mistä pääsee tuota katsomaan. Siellä on semmoinen keräys, se on tavallaan semmoinen niin kuin säkki, mihin se öljy kertyy, että se ei huilaa tuolla pitkin Pilsiä se öljy. No sieltähän se löytyi se öljy sitten, ei muuta kuin imeämään 4 litraa öljyä pois Pilsistä tuota ja laitettiin tyhjää juoma, pesi pulloon ne öljyt ja jätettiin ystävällisesti Poriin, eikö tuonne Reposaaren tuota, kierrätyspisteeseen öljyt. Mutta sinänsä helpotus, että se ei ollut moottori rikki, että se oli niin kauhea keikutusta, se oli päässyt lyömään sen mittatikun irti ja se oli sitä kautta puhaltanut sitten, aina kun vene kävi kyljellä, niin öljyt pois. Että hyvä tuuri, ettei leikannut kone kiinni, että jos olisi sinne kaskisiin jatkettu matkaa, niin se olisi saattanut kilahtaa tuo kone. Että vähän tuuriakin matkassa. Ja nyt tietää tarkkailla sitä, ettei se käy vastasuojassa samalla lailla. Ja semmoinen. Täällä. Kaskisissa. Eilen illalla tultiin 5 aikaa tänne. Ja tuuli yltyi siinä matkalla, että se viimeiset 2 tuntia jo tuuli taas, kuinka ollakaan varmaan 14 metriä. Ja tuota, tälle päivälle on luvannut 19 metriä. Ja se yöllä nousi ja nousi se tuuli ja täällä on varmaan lähempänä 19. Meillä on kaikki fendarit tuolla laijassa ja 6 köydellä vene kiinni, kun tämähän ottaa justiin tuonne etelän puolelle sit tuulet.
Tässä nyt tuli tämmönen pieni välämä, ettei niin paljon tuule. Tuli äsken ihan valkoisena tuo meri vahtopäitä. Uskallettiin tulla kannelle nyt, ettei tuuli vie meitä. Eli tää toinen päivä nyt on sitten täällä odotettu tuulen tyytymistä ja se yöllä luvannut, että se heikkenee tuuli. Ja jos se heikkenee, niin lähdemme sitten tuolta jatkamaan kohti Vaasaa. Vaasaa, tää tänne pitkän laguunia me päästään tuosta tuonne päin ja kierretään tuolta sitten. Ei tuu niin pitkä matka kuin mitä tänne tullessa. 12 mailia säästetään siinä, kun tarvitsee palata takaisin tätä ränniä, mikä menee tuonne päin. Ja tuolta olisi kierretty sitten tuonne pohjoiseen. Sähköä saadaan, mutta tuolta vierasveneen laituri on jo mennyt kuukausi sitten kiinni. Kuinka ollakaan, onko me vähän myöhässä tässä meidän lomapurjuksessa. Sitten yksi vierasvene siinä on vielä meidän lisäksi tuossa kaijassa kiinni. Ja sitä mitään hyvää ruokaa ja hyvää mieliä. Töihin vaan pitäisi joskus kerätä tästä. Sille. Tästä tähän. Niinku täältä tähän.
lähtö Vaasasta. Kello on 7. Otettiin polttoainetta 88 litraa. Mitä me heille tultiin? Ootapa nyt, kun pitää vielä. Kaskö. Eilen lähdettiin Kasköstä. Edellinen yö oli 24 metriä tuulta ja vene tulta, että lähtee lentoon. Ja onneksi yöllä sitten tyyntyi sen verran, että ehkä 12 metriä tuulta lähdettiin sitten Kaskisista ajeleen kohti Vaasaa. Reippaassa tuulessa kuitenkin ja ihan kohtalainen meri, koska oli se edellisen yön tuulu. Seilotti. Kohtalainen vai iso? Kohtalaisen iso aallokko. Ja tuota niin, aika lailla kymmenisen tuntia meni, kun tultiin tuota niin, tuohon Vaasaan ja käytiin tuossa Vaasan Tegelvöröringissä oltiin tuota yötä. Iku tuli illalla sitten bussilla meille vahvistukseksi tähän. Aamulla oli 6:00 taas herätys. Onko se jotakin verkkoja? Niin, mä just rupesin miettimään, että onko. On. Siis tonne suun. Mut ei tossa ole vettä. Pitäisikö se ottaa enemmän tonne vasemmalle? Ei siinä oo, noin lohkeama. Joo, ei ollutkaan, kun logit meinas ihan alle. Me katsottiin ensin sitä verkkoja tuossa, kun tuo kalastaja tuolla takana. Niin. Niin, aamulla oli 6:00 herätys ja sitten lähettiin ja Iku tuli vahvistukseksi ja lähettiin. Niin joo, käytiin, joo, aamulla otettiin dieseliä 8 litraa kyytille vähän ja tuota niin tankattiin vettä ja nyt on tarkoitus ajella tankkariin. Ensimmäinen päivä koko tällä reissulla, että taitaa tulla alle 10 metriä sekunnissa, että tuntuu ihan mukavalta. Tässä kun päästään vähän tuonne väljemmille vesille, niin varmaan saadaan tuo iso purjekin ylös. Päästään välillä niin oikeasti purjehtiin eikä rimpuilee tuolla hirveässä aallokossa. Tankkarissa iltasella ollaan ja vähän levähettä ja jos kaikki menee niin suunnitelmien mukaan, niin seuraavana viimeinen pätkä Raaheesi. Voi vielä kerätä tälle syksyä töihin. Täältä tähän. Moi. Mä tulin auttamaan puita nukkumaan. Saa välillä ottaa rennommin. Lintsaan koulusta 3 päivää purjehtimisen takia. Se on hyvä syy. Aika rajatapaa. Tuolla saaren takaa tulee kohta semmonen palaaja. Tuolla on tosiaan punainen tuolla sillä tavalla. Missäs meidän merkkikuviot on tuolla jotain koneella? Ai. Onko niitä olemassa? Ei kai täällä oo. Luulis, että sillä olisi ollut. Siltä olisi voinut odottaa. No niin, kyllä. Se on joku vanha loisto tossa. Paljon.
Mennee vielä vaan, ylös vaan. Nyt mene Irene kaveriksi Ikun kanssa. Sehän voi olla, ettei siinä ole tarkoitus tossa muodissa olisi tulla mukana, vaan sen olisi tarkoitus tosiaan kuvainnollistaa vaan noita pätkiä sillä lailla. Niin. Tässähän on koko päivän aikaa. No, Irene voi olla ruorissa sen aikaa, kun sä nukut. Mä voin rakkata tuota laite. Mä vetän itsemme Ruotsista. Tästä ei olisi pitkäkään matka mennä Ruotsissa. Ei, niin on. Ei olisi. Rupesin äsken Ikulle puhumaan muffinseista, niin meni monta kymmentä astetta viikkoa.
8 aikaa. Kuka aloittaa yöllä jälleen tuuli yltyy. Taas 14 luvattu tuulta. Loppuun asti sitten, mutta onneksi se on edelleen tuolta etelän puolelta. Edelleen luvattu, että kiinni saa pitää koko ajan. Vesisajettakin on luvannut, mutta kyllä tuo repeilee tuo taivas. Että toivon mukaan sen ei koko ajan ajoa vettä. Rakeita ja sumua ei ole vielä saanut. Syyskelit, että onneksi tää on viimeinen etappi näytön, että kun on yli viikon tehnyt reissua, niin rupii ajoa vähän voimat loppuun. Ei näy kun helteellä olisi varmaan vähän lepposompaa tämä matkan teko. Täältä tähän!
Sitten se Arja meni naimisiin vanhemman kollegan kanssa ja sai lapsen, jonka nimeksi tuli Kosmos. Kirjaimellisesti tikku. Niin sen no, se näkeminen tuolta aalloista voi olla vähän haastavaa. Nyt ei sitä välttämättä näe. Niin. Ei kuitenkaan pahki tuli ajettua. Niin. Laitiin mä haluan Linnanmäelle. Heti kun päästään rantaan. Joulupyhiin. No se yksi lähtee tuonne.